Hyvää huomenta ja tervetuloa Sällien Coach Cornerin pariin. Käsittelemme edelleen StarCraftia ja tällä kertaa hieman Zergkiä. Pelityyliltään Zerg edustaa passiivisuuden ja aggressiivisuuden ääripäitä. Tosin kuin Terranilla ja Protossilla ei oikeastaan voi edetä mitään kultaista keskitietä tekemällä koko ajan joukkoja ja vörkkereitä. Jokaisella armeijaukkelilla, jonka rakennat, täytyy olla joku tarkoitus. Jos et käytä armeijan unitteja skouttaamiseen tai hyökkäämiseen, niitä ei tulisi tehdä ollenkaan. Zerg on pelin kolmesta rodusta ehkä kaikkein uniikein. Voisi tavallaan ajatella, että Zergillä on krystallien ja kaasun lisäksi kolmas resurssi, jota pitää haalia, eli larva. Larvaa spavnaa hatsereihin yksi kappale aina 11 sekunnin välein. Kun larvaa on 3 kappaletta, automaattinen larvan spavnaus loppuu. Jos larvaa käytetään ja ne menee alle 3, automaattinen spavnaus alkaa uudestaan. Larvaa on kuitenkin Queenin avulla mahdollista saada enemmänkin. Queenin ehdottomasti tärkein skilli on spawn-larva. Kun tämän kestää hatcheriin, alkaa timeri pyöriä, ja 29 sekunnin päästä hatcheriin pomppaa 3 larvaa lisää. Spawn-larva-skilli on suunniteltu niin, että Queen saa juuri ja juuri tarpeeksi energiaa 29 sekunnissa, jotta sen voi käyttää heti uudelleen. Koska kaikki muut unitit Queenia lukuun ottamaan spawnaa larvasta, on kyseinen rituaali sanomattakin yksi Zerg-pelaamisen tärkeimmistä asioista. Ennen kuin syvennytään sen enempää Zerg-pelaamisen ihmeelliseen maailmaan, voitaisiin hieman havainnollistaa, kuinka tärkeää on välttää turhien sotaukkeleiden tekeminen. Nämä asiat eivät päde ainoastaan Zergkiin, vaan on hyvä muistaa muillakin roduilla, että jatkuva vörkkereiden tekeminen on erittäin tärkeää. Liquid Weekin mukaan 16 vörkkeriä kerää noin 660 mineraalia minuutissa. 660 jaettuna 16 on 41,25, eli siis yksi vörkkeri kerää noin 40 mineraalia minuutissa. Tällä tahdilla sijoitus tuottaa plussaa siitä hetkestä, kun alat vörkkeriä rakentaa noin 1,5 minuutissa. Zergillä siis aina kun sä rakennat, niin sun vörkkeri kuolee tavallaan. Eli joka rakennuksella, joka unitilla, minkä sä teet, pitäisi olla tarkoitus. Muuten se on sama kuin sä ampusit ittees polveen. Jos ajatellaan vaikka, että sä tekisit 5 roachia siihen Baseniteen seisomaan, ne afkaa siinä ja ne on ihan vaan varmuuden vuoksi siinä varmistamassa, ettei kukaan tule vetää sua turpaan. Sen lisäksi sä tekisit muutama Spinecrawlerin ja Sporecrawlerin siihen. Oletetaan, että sulla olisi vaikka 10 vörkkeriä mennyt siihen. 10 potentiaalista vörkkeriä on nyt roacheina ja Spore- ja Spinecrawlereina sun basessa. Sanotaan, että ne on vaikka 6,5 minuuttia siinä ilman, että tekee yhtään mitään. Roachit afkaa siinä ja Sporet ja Spinecrawlerit ei tee mitään. Kukaan ei ole hyökännyt sun kimppuun. Koska yksi vörkkeri tuottaa omansa takas 1,5 minuutissa. Sulla on 5 minuuttia mennyt tavallaan potentiaalista mainausaikaa hukkaan. 10 vörkkeriä kertaa 5 minuuttia kertaa 40 mineraalia per minuutti. Sulla on yhtäkkiä 2000 mineraalia, jotka sä olisit voinut käyttää kaikkeen ihan muuhun tärkeämpään kuin siihen, että ne roachit ja muutama spore seisoo siellä sun pasessa. Eli mä avasin tässä nyt pelin Zergillä. Mä en oo mitään ihmeellistä buildia tähän vielä tehnyt, enkä mä aio tehdäkään. Mä aion nyt vähän käydä läpi näitä unitteja ja muita keskeisimpiä rakennuksia tällä. Eli tässä on Overlordi. Terranilla on supplydepotit ja Protossilla on pylonit, niin Zergillä on niin ikään oma tällainen supply-juttu, ja se on Overlordi. Tää on siitä jännä, että tää pystyy koko ajan liikkumaan täällä, lentelemään ympäriinsä. Tän pystyy muuttaa sitten, kun saat tier 2, niin pystyt muuttaa tän myös Overseeriksi ja tällaiseksi säkiksi, millä sä pystyt tavallaan kuljettaa sun unitteja täällä sisällä, mutta tää perusidea tällä on vaan niin kuin antaa sulle lisää supplyä. Täällä pystyy myös hyvin skouttaamaan kaveria täältä, ja tätä muuten ei saisi tappaa tätä ekaa Overlordia, minkä sä teet. Toi on erittäin huono juttu. Jos et sä niin kuin pysty hallitsemaan mä en näköjään pysty, niin se kannattaisi pitää täällä jossain basessa, koska toi on sama kuin sä menettäisit yhden pylonin sulla esimerkiksi, jos sä pelasit Protossia. Kaikki unitit tehdään hatcherystä. Tässä on sitä larvaa. Tätä siis tulee lisää koko ajan. Sitten kun niitä on 3 tässä, niin se loppuu. Sä saat lisää kumminkin sitä queeneillä. Sä haluat joka sun baselle ainakin yhden queenin. Eli toi mikä mä tein nytten on yksi ja tärkein skilli queeniltä, eli spawn larvaa. Sä
paskot tai oksennat tai mitä ikinä tahansa tapahtuukaan, niin ton hatcherin päälle. Sen jälkeen alkaa timeri, eli 29 sekuntia. Sen jälkeen sä spawnaat 3 larvaa lisää. Sen takia sä haluat näitä joka baselle yhden, että sä pystyisit koko ajan spawnaamaan mahdollisimman paljon tuota larvaa. Se on yksi niin kun, tavallaan resurssi tällä Zergillä, mitä sä haluat kerätä. Ja sun pitäisi niin kun, aina tehdä se, kun se on, edellinen on valmis. Muut skillit, mitä tällä on Spawn Creep Tumor. Elikkä tää paska, mikä tässä on, se antaa sun joukoille liikkumisnopeutta. Ja kun sä kävelet täältä pois, niin se hidastuu. Esimerkiksi Queeni, kun astuu tänne ulkopuolelle, niin se on erittäin hidas. Muut tyypit hidastuu vaan vähän, elikkä täältä huomaa kun katsoo, elikkä normi movement speed on 4.13. Ja sitten kun sä menet tänne näin, niin se antaa sulle plus 1.24 movement speedia. Elikkä tää mekaniikka myös mahdollistaa sen, että sun on helpompi puolustaa niitä paikkoja. Nyt kun mä tein näitä creep-tumoreita tänne, niin tää ensin lataa vähän aikaa sitten tähän näin. Sitten kun se tulee valmiiksi, se muuttuu muille näkymättömäksi ja se alkaa levittää paskaa tänne näin. Sun ei tarvi oikeastaan tehdä kuin halutessas yksi tämmönen. Sitten sä voit aina 11 sekunnin päästä tehdä, niin kuin levittää tällä vanhalla paskalla tätä vielä lisää. Mut tietysti jos sä teet näitä enemmän, niin sitä nopeammin sä voit sitä levittää. Tää on kumminkin sellainen asia, että sun ei, jos sä aloitat pelaamaan, niin sun ei kannata välittää edes tosta niin paljon. Teet ehkä yhden tommosen silloin kun muistat, mutta ei siihen kannata kiinnittää silleen huomiota. Paljon tärkeämpää on pitää nää hatcherit silleen, että sä injektailet koko ajan kun mahdollista. Uusimmassa lisälevyssä tuli myös se uudistus, että sä pystyt jonottaa tätä spawn-larvaa. Eli jos sulla on vaikka 100 energiaa Queenillä, eli täydet energiat, niin sä pystyt heittämään jonoon aina uuden injektin tähän. Se on ihan hyvä esimerkiksi late gameissa, kun on paljon hässäkkää eikä välttämättä muista niin hyvin injektailla, niin sä saat sillä tavallaan vähän helponnettua sitä sun urakkaa, että sun ei tarvi muistaa sitä koko ajan tehdä, kun sä voit laittaa ne jonoon. Mutta tietysti aina vaan parempi on, jos sä pystyt, ja pitäisikin pystyä aina pyrkimään siihen, että sä muistat jokaisen injektin ampua. Se on niin kuin ehdottoman tärkeää Zergillä. Se voi kuulostaa vähän tylsältä aluksi, mutta sit kun sä jonkun aikaa sitä tahkoot, niin siitä tulee sellainen tapa, että sä et edes huomaa, sä aina vaan käyt injektaamassa ja et sä edes mieti sitä asiaa sen enempää. Kolmas skilli tällä on Transfusion, eli ihan normi hiilaus. Sä pystyt tällä hiilaamaan myös sun rakennuksia, eli kannattaa se pitää mielessä. Jos on joku hässäkkä päälle, niin sä pystyt ihan yhtä lailla sun rakennuksia hiilaamaan tällä. Eli niin kuin sanoin, niin kaikki unitit tehdään näistä hatcheryistä. Eli jos sä laitat sun kaikki hatcherit samaan nappulaan, esimerkiksi ykköseen, niin aina kun sä painat ykköstä, tää on select larvaa, ja sitten sä painat sitä. Sä näet tässä nyt kaikki unitit, mitä sä pystyt tekemään. Tällä hetkellä, kun mulla on maassa pelkkä spawning pool, niin mä en pysty tekemään kuin Zerglineitä. Roach Wardenin, kun mä laitan maahan, niin sen jälkeen sama homma mä pystyn tekemään roacheja. Kaikki ne tulee näistä baseista. Sinänsä tää on vähän helpompi tavallaan makrota, kun sun ei tarvi valita kun nämä kaikki baseit ja tarvit jotain unitteja. Tuolta hyökkää kaveri, sä haluut äkkiä pihalle jotain jengiä, niin sit sä vaan valitset tosta kaikki hatcherit ja otat sen larvat sieltä ja sitten sä spämmäät vaan ukkoa pihalle. Ja tosiaan Zergillä kun pelaa, niin sun ei ikinä ei pitäisi tehdä unitteja, jos et sä tee niillä mitään. Kaikista vaikein homma tällä rodulla on juurikin se, että sä ymmärtäisit, koska sun pitää tehdä unitteja ja koska ei. Oikeastaan ainoa tapa hävitä tällä on se, että sulla on liikaa pörkkereitä ja ei yhtään armeijaa. Siitä sitten pikkuhiljaa sä voit ruveta tekemään enemmän armeijaa silleen, että sä pystyt torjumaan sen mahdollisen hyökkäyksen. Sen jälkeen kun sä saat sen oman ekonomiskuntoon, eli sit sä rupeat tuottaa niin paljon unitteja vaan ja hyökkäät koko ajan, ettei sun kaveri pysty enää niinku puolustamaan niitä. Tää spawn larvaa homma on sellainen, että tähän on monta eri tapaa. Tää mitä mä käytän niin on yksi ja jos haluaa katsoa niitä enemmän, niin sä voit vaikka googlettaa Injecting Methods Zerg. Niin sieltä kyllä löytyy tietoa, mutta tosiaan miten mä käytän tätä on, että mä laitan niitä kamerahotkeysseja joka baseen. Sen jälkeen
Mulla on yksi queeni aina yhdellä pasella. Näin. Sitten mä vaan vaihan kameraa tähän, valitsen queenin, ammun injektin. Jos mulla on enemmänkin energiaa tällä, niin kuin tällä on, niin mä yleensä vaan spämmään sitä muutaman kerran. Laitan ne jonoon. Sitten mä vaihan toiseen paseen, teen saman homman. Taas sama homma. Aluksi kannattaa tehdä silleen vaan rauhaksiin. Et sä niin kun opit siihen. Eli ei kannata yrittää heti tehdä jotain tällaista superhässäkkää tässä näin. Ja sit kaikki menee yleensä ihan vituiksi ja sä et loppujen lopuksi injektää yhtään ja queenit juoksee ympäri karttaa. Vaan teet sen rauhassa. Ammut ne kaikki. Sitten rupeat tekemään taas jotain muuta. No. Sitä kun sä teet tarpeeksi kauan, niin siitä tulee sellainen tavallaan tapa ja sä et edes mieti koko asiaa. Aluksi se voi tuntua vähän hassulta ja tylsältä ja tyhmältä, mutta loppujen lopuksi se on ihan hauska. Hauska tällainen mekaniikka, mikä erottaa näitä aika paljon näitä toisistaan. Roach, Warden ja Spawning Pool on oikeastaan ainoat tier 1 unitit, mitä sä pystyt tekemään, eli Roachit ja Zerglingit. Näillä on... Roachit pystyy sitten tietysti spavnaamaan myös ravakereiksi. Ravakerit pystyy ampumaan tuollaisia paskapalloja. Eli tämmösiä, näin voi tappaa myös omia tyyppejä. Kannattaa olla varovainen. Tää on erittäin hyvä unitti. Sä pystyt ampumaan niin kuin huomaa niin lentäviä tyyppejä alas, eli täällä pystyy Terrania vastaan esimerkiksi puolustaa aika hyvin. Mä en sen enempää käy läpi noita unitteja enkä rakennuksia enkä mitään muutakaan. Niitä kyllä voi, jos kiinnostaa, niin käydä itsekin smyygailemassa kun menee pelaamaan. Mutta mä voisin nyt ihan tommosen peruspuildin näyttää, millä on ihan ok reenata. Tääkään ei todellakaan ole mikään täydellinen puildi. Niin kun mä oon monta kertaa sanonut, että mä oon vähän huono pelaamaan itekin. Mutta tää on tällainen, millä on ihan hyvä harjoitella tätä Zergkiä ja Zergin mekaniikkoja. Aina kannattaa ottaa joku yksi buildi, mitä sä reenaat. Ja teet aina samalla lailla. Korkeintaan 2. Esimerkiksi jos pelaat Zergkiä, niin Zerg vastaan Zergki on vähän erilainen. Meta tällä hetkellä ladderissa on se, että tehdään nopea spawning pool ja tullaan nopeasti häiritsemään vastustajaa. Jos sä teet tällä buildilla, niin sä todennäköisesti aika nopeasti tuut saamaan kuokkaan, koska sieltä tulee Zerglineitä ja Baelingissa ja ihan saatanasti heti alussa. Mutta silti mä kannatan, että reenaat vaan yhtä buildia aluksi, etkä rupee mitään ihmeempää vääntää. Tässä mä teen vasta 19 poolin. Se olisi varmaan kannattanut jo tehdä 18, mutta niin kuin sanottu, se ei niin ole. Sillä ei ole niin paljon merkitys. Eli tosiaan mä tein 17 hatcherin. Eli kun mulla oli 17 supplia, mä tein hatcherin. 18 suunnilleen tekee spawning poolin. Sen jälkeen 18 extractori. Ja laittaa sinne heti kaasut keräilymään. 19, tai siis koko ajan teet tietysti workkereitä, mutta 19 teet overlordin uuden ja rupeat säästämään. Sen jälkeen kun sä saat spawning poolin valmiiksi, sä teet kummastakin pasesta queenin yhtä aikaa. Ja kun sä oot säästänyt vähän aikaa sitä larvaa, niin sä saat tehtyä heti zerglingejä. Eli 2 zerglingit tästä näin. Nää sitä varten, että sä pystyt skouttaamaan näille ja nää ei pitäisi jäädä tähän niinku. Mä jätin nää tähän seisoskoon, vaan ne pitäisi laittaa tänne kaverin basen eteen ja käydä kattoo, että mitä se tekee. Ja jättää jonnekin tänne ne, että sä sitten näet, jos se hyökkää. Sitten kun mä saan 100 kaasua tänne, mä otan workkerit pois tästä kaasusta. Rupeen tekee Zergling nopeuspäivitystä, mikähän tää oli nimeltään, Metabolic Boost tai joku vastaava. Ja sen jälkeen vaan taas drone. Jossain 35 vai missähän mä otin, kumminkin vähän päälle 3 minuuttia, niin mä otan 3. basen. Sitten vaan muistaa koko ajan injektaa. Drone. Sitten sekin unohtu sanoa, että heti kun sä oot saanut ne ekat queenit tehtyä, niin alat tekee uusia queeneja. Että sä saat 4 queeniä. Näillä sä pystyt levittämään nopeasti tätä paskaa. Ja saat, heti kun tulee uusi base valmiiksi, niin sä saat valmiiksi siihen queen. Mutta tosiaan, niin kuin mä sanoin, niin tää creep-tumorien levittäminen ei ole se
prioriteetti 1, kun sä haluat harjoittelemaan. Tää on vasta ihan viimeisimpinä. Ja sitten jos sulla on riittää APM, niin sä voit näitä heittää sinne tänne ja levitellä sitä, mutta muuten ei kannata huolehtia siitä. Jossain 4 minuutin kohdalla, 4,5 minuutin kohdalla otat täällä kaasuja ja laitat tänne takas jengiä keräämään kaasua. Sitten sä voit tehdä nämä Evolution Champerit tähän, laittaa niihin päivitykset. Niin heti kun tää Hatchery on päivittynyt tohon leiriin, niin sä voit laittaa Roach Warrenista tän Roachin nopeuspäivityksen tulemaan yhtä aikaa, niin se tulee aika hyvin linjassa näitten kanssa. Eli kun sä saat nää valmiiksi, niin saat samalla tän Roach Speedin valmiiksi. Nyt sulla rupeaa olemaan kaikki baset aika hyvin ruodussa. Mä en näköjään kerää täällä kaasua jostain syystä, pieni misklik. Eli 5 paikasta kaasua ja loput kerää mineraaleja. Sitten sä voit ottaa taas uuden basen ja tän jälkeen rupeat tekemään pelkkää Roachia. Pidät huolen, että sä injektaat koko ajan, pidät huolen, että sulla on tarpeeksi overlordeja ja teet tän jälkeen pelkkää Roachia. Se mitä kannattaa reenata on vaan oikeastaan pelaat tähän asti vaikka. Tai sitten koitat maksata. Katot miten nopeasti sä saat 200 armeijan ja pysäytät siihen ja aloitat taas alusta. Mulla on 200 armeija about 8 minuutissa. Tää onnistuu varmasti nopeamminkin jos osaa pelata, mutta toi nyt on varmaan suht ok. Ei siinä oikeastaan mitään sen ihmeempää. Ja taas voin sanoa, että tää ei todellakaan mikään buildi, millä sä voitat kaikki, vaan tää on sellainen buildi, että täältä on hyvä harjoitella näitä mekaniikkoja ja Zerg-pelaamista muutenkin. Eipä mulla oikeastaan sen enempää tässä ole sanottavaa. Että kiitos. Toivottavasti taas joku otti jotain tietoa itselleen. Moro!